minä. Tässä elokuvassa on paljon minua. Minä on Mai. Mai Kovanen. 15F. Torkkeli. Minä. Paljon minua. Ja minä olen osa Suomen tulevaisuutta. Andy! Toivoisin elämän. Olisi ihan kiva, jos sellainen olisi. Mutta sitten jos mä joskus sellaisen saan, niin toivoisin ehkä, että se jatkuisi. Että mä en jää 20-vuotiaana auton alle. Nyt musta tuntuu, että mun täytyy koputtaa puuta, ettei näin käy. Mua vähän pelottaa. Miksi mä sanoin ton ääneen? Elämältä... No ihan mitä tahansa se mun tielle heittää. Musta tuntuu, että mä tuun katua tätäkin sit, kun mun koko suku kuolee jossain perhematkan lentokoneonnettomuudessa. Että kiitos elämä. Sellaiset setit heitit sieltä sitten. Paljon nähtävää ja koettavaa ja... Joo. Dage! Super! Thanks to go that well. Alright. Where do you want your adventure to be in? You can pick anything from the globe. Anywhere from the globe. Antarctica. You might not have that much fun there. There isn't much to explore, but... Well, there's penguins. There. There's penguins. Numbskull. That's me. Wait. Koulun ulkopuolella mä joko istun neljän seinän sisällä ja katson masentuneena Love Livea, idolianimea, ja syön nuudeleita ja mietin, että mitä ihmettä mä teen elämälläni. Tai sitten mä vietän kaiken aikani ulkona kavereiden kanssa partiossa tekemässä partiollisia vastuuasioita. Enkä todellakaan neljän seinän sisällä kotona. Se on joko tai. Välimuotoa ei ole. Näin Facebookissa tänään kuvat tosi puhtista kissasta. Kissaja. Se oli niin nätti. Meillä on kolme. Minkä? Sen, mikä nimi se on. I get a McNugget. So you can try to force yourself, but that might result in might a combat or conflict. You might die. Kiss. Kiss. Okay. Erinäisiä esimerkiksi matkatoiveita ja haaveita on ja sellaista, mitä haluaisi nähdä ja kokea. Ei tule mitään sellaista eksistentiaalista kriisiä, jos tämä ja tämä ei tapahdu juuri silloin ja nyt. Mä en oo suunnitellut mun elämää silleen Excel-taulukkoon etukäteen. Jos mä menisin tällä kuvislukion ohjaamalla polulla, niin mä päätyisin suoraan lukiosta Sossun kassalle. Mä en ajatellut, että se olisi sellainen niinku lupaava tulevaisuuden näkymä, että mä ajattelin mukautua yhteiskunnan oravan pyörään ja lähteä kouluttautua opettajaksi. Kuinka monta litraa koiran sivutuotoksia tässä saa samalla päähänsä? Niin. Mietin vähän vaan. Se ei lähe enää mihinkään. Se jäi siihen. Harrastuksiin kuuluu tosiaan partio. Tosiaan ei sitä voi sanoa harrastukseksi. Se on niin kuin vapaaehtoistyö vaativa tyttöystävä, joka vie rahat ja vie ajan ja ei anna mitään takaisin. Paitsi ehkä kakkukahvit kerran vuoteen. Hyttynen. Niin. Ja sen lisäksi mä yritän näyttää siistiltä rock-tähdeltä meidän bändissä, jossa mä soitan kitaraa aina keskiviikkoiltaisin 7:00. Mä vahdin myös Small Babyä, joka on siis mun serkku. Siis mä vannon,
niin moni likaisia katseita, kun mä työntelen sitä lasta rattaissa Pasilan aseman vieressä. Siis okei, mä ymmärrän, että mä oon koulupäivän jälkeen tosi väsyneen näköinen, mutta en mä nyt ihan teiniäitiluokkaa oo. Anteeksi nyt vaan kaikille mahdollisille teiniäidille. Te näytätte ihan hyvältä, mutta siis kuitenkin. Ei me edes näytetä niin samalta. Se tapahtuu aina torstaisin. Mä haen sen tarhasta, joka on tosi kuumottavaa. Sitten mä roikotan sitä jalasta samalla, kun mä yritän etsiä sen kaikki tavarat sieltä. En oikeesti! Mä oon ihan hyvä lastenvahti. Mä teen parhaani, koska mulle maksetaan siitä. Voiko ton leikkaa pois?